Terve Kori, tässä Benjami ja Teemu Talikainen. Me ollaan täällä kuule taas sentterillä ja taas viiden kiekon haasteen edessä. Pelataan semmonen, en mä tiedä, 5-6 väylää pelkästään Prodigyn meille tarjoamilla moldeilla. Meillä on PA5 500 muovilla, A2 400 Glow muovilla, P-Model S Proflex muovilla, FX3 400 Glimmer muovilla ja D-Model S Proflex muovilla. Näistä sen verran näistä Proflex muovisista, että nämä on tosi ylivakait suhteessa siihen S:ään. Hei! Tervetuloa. Kiitos paljon. Oletko valmis saamaan turpaa? Kyllä mä oon koko junamatskan valmistautunut siihen, että saattaa aika kova vastus tulla täällä. Ai että, sä oot nähnyt videoita meistä täällä Tampereella. Todellakin. Arvotaan järjestys semmoisella yhdellä metodilla, minkä mä opastan kohta. Mutta ei muuta kuin lähdetään pelaamaan sentteriin. Se oli toinen antikeskari. Sitten arvotaan, joo. Järjestys, pelataan semmoinen skapa, että me putataan tuolta. Kyllä mulla on vähän märkä putteri. Tarviiko olla märkä? Ei tarvi olla. Tarviiko olla märkä? Sä voit aloittaa tosta vaikka kiven, kiven takaa. Mä en ole ikin testannut tätä. Ei. Nyt pääset liian pitkä. Ei ollutkaan, what? Ei ollut huono. Tuli pelaamaan. Mitäs mä nyt tässä tilanteessa teen? Ei, toi oli liian pitkä. Mä oon tunnettu näistä mun leijapäistä. Näköjään. Hyvin leijappasit siellä 16 väylällä Heinolassa myöskin. Mm. Tarpeeksi hyvin. Tarpeeksi hyvin. Jep. Sait ainakin palarin sisään. Väylä numero 1, 241 metriä, par 4. Millä sä lähdet avaamaan? No kun tää on nyt vähän paha. Mä voisin lähteä safetaamaan, mutta kyllä en mä nyt tänne on tultu pelaamaan kumminkin. No, lähdet hyökkää FX3. FX3. Paha sanoa, että kuinka olivakaa tää nyt oikein on, mutta... Niin, sitä ei voi... Tässä kannattaa hirveästi epäonnistua yleensä avauksella. Ei kannata. Otetaanko mullikaani tälle ekalle? Voidaan ottaa. Otetaan mullikaani. Okei, ei mikään FX4 sentään. Mä mietin sitä, että... Nyt mä tiedän. Nyt sä tiedät, että se ei ole alivakaa. Niin, nyt se on aika hyvä, mä tiedän. Se oli hauska. Okei, onneksi on mullikaanit. Onneksi on mullikaani. Hetkone! Eikö tää on sun? Mä mietin, että oliko mulla kaksi samaa. Aha. Siis mä luulin, että tää avaus on paljon lyhyempi. Mä olin varautunut, että mä heitän forella ton avauksen vaan ihan giminä tonne. No nyt mä otan tohon keskelle väylää yhä. Millä sä heität? Mä heitän P-Model S:llä. No niin. Se on sitten aika ylivakaa. Toivottavasti keskelle väylää. No, se on keskellä väylää. Joo. Jatketaan noista. Paari. Paari. Mä oletan, mä voitan ehkä kolme heittoa suolta. Jep, paari on oikeasti kova. Oi, Pääsenkö mä pelaa tuolta metästä? Toivottavasti tulee hirveän paljon vettä. Ajatte sentterillä. Hei, äijä on nyt... Onks pöly laskeutunut tosta Heinolasta? Joo. Onks se sisäistänyt sen, mitä siellä tapahtui? Mä tiedän, että sä oot päässyt siitä jo yli, se on no big deal, nyt elämä jatkuu ja näin, mutta sano sä sun sanoja. Kyllä. Onhan siitä hetki aikaa ja en mä nyt sen liikaa mietiskellyt. Että nyt ollaan Tampereella ja tää on ehkä mulle spessuin rata Suomessa pelata. Mä oon tykännyt tästä. Nice. Ja sit viime vuoden voiton jälkeen mä on siisti päästä siihen niin kuin, tilanteeseen, että pääsee puolustamaan voittoa. Aivan. Toi on kova. Että mä koen, että tää pelaa aika hyvin mun vahvuukselle tää rata. Joo. Mut totta kai tää on myös silleen reilu, että täällä yleensä kun heittää parhaiten, niin voittaa kisa. Mä jatkan ihan tästä sitten. Mä taisin kyllä voittaa tämän vetokisan nyt tässä. Ja mitä? Paljon 45 metriä. Jäi sen reuna. Tästä varmaan joku
170 korilla. Tuon näkee. On varmaan vähän enemmänkin. Tuosta 140 tosta aikalaan. Saattaa olla ehkä femman vähemmän kuin 135. Jep. Hyvä tuohon kovaa. Nyt se on vähän luotti. Joo, nyt mä tiedän, miten se lentää. Hyvin keksit. Siinä on ihan chanssi ottaa paari jopa. On hyvä. Ai että, yes. Joo. Eikä vähän varmaan kuin meitsi. Eikö sä pääsit omasta mielestäsi varmaan vähän liian helpolla noissa kisoissa normaalisti penemmin? Pääsen helpolla? Joo, sä pääsit niinku arvostelemaan, kun muut pelasi. Mitä tää nyt tuntuu olla? Itekin saamassa. Joo. Sanotaan näin, että olisi paljon kivempaa heittää paremmin. Olen sen verran kilpailuhenkinen tyyppi, mutta tällainen yrittäjänä ja perheenisänä ei ole sillä lailla hirveästi aikaa tälle rakkaalle lajille. Niin sitten treenin sijasta valitsee mieluummin heittelyt kavereiden kanssa. Nyt sä oot tilanteessa kilpailemassa täällä sentterillä. Mutta tämä on kyllä hämy, kun on kiekkoja, mitä ei ole hirveästi heittänyt. Niin ei kyllä, mä oon kieltänyt, mutta täytyy tunnustaa, että mä oon testannut. Tullaan yhdelle Suomen vaikeimmista väylistä varmaan tässä heti näillä. Niin. Jep, ja noin puskat on kasvanut tosi paljon vielä. Varmaan tuosta vasemmalta. Se on ihan hyvä. P-murilässä. Tää on varmaan, tää on just se vähän vakaani. Joo. Antaa tohon. Ja täykkä. Eikö se aika vakkaa? Tai ylivakaa sanotaan. Tuommoista ne tykkää tämmöisiä lähäri. Jep. Vakaa putteri. Oho. Se ei ollut hirveä. Niin kun se on PA-vitonen, niin vitsi mä unohdan tollaset asiat. Ei noin PA-vitoset varmaan edes on niinku, ei noin niin alio kaita oo tossa. 500. Joo. Mä oon 400 siitä heittänyt alkukaudesta jonkun verran. Sen mä hukutin sen, mikä mulla oli päkissä, niin sen jälkeen mä en enää ottanut uutta, kun ei nyt silleen kokenut tarvetta. Mutta oot heittänyt sitä. Se oli niin kuin aika alivakaa kyllä. Juu. Verrattuna tohon ainakin. Niille, jotka ei tajunnut, niin me putotaan omilla puttereilla, kun meillä ei ole basic-muovisia tukikiekkoja. Tipu. Eikä. On se selvästi ringissä. Ihan selvästi. The ring. Kehä. Kehä ykkönen. Tää on niinku kilpailu eka putti. Hyvä leijappi. Se oli aika huono leijappi. Vähän antoi tasotusta toiselle. Tiedätkö, kun puttaa tommosen putin, niin ei oikein tiedä, mitä säkin ajattelis. No ei pitäisi ajatella mitään. Mä oon ainakin itse huomannut, että kun mä annan itselleni neuvoja, mä menen puttaamaan, sit mä sanon, no niin, nyt muistat, ponnista sun jaloilla, tuo se voima takaa, sit teet ränteillä kädellä noin, niin kaikki menee ihan, siis niin pitäis vaan tulla zonessa niinku, niinku sillä lailla valmuta. Toi mun on niinku niin huono, että ei sille voi olla vihanenkaan. Niin, se oli vähän semmonen, mut kyllä se, joo, kyllä tuuli vähän painosta, mut se oli sellainen pikku shänkki, mut näitä tulee paremmillekin. Pikku jänkki tuli itsellekin. Tästä varmaan menee. No nyt meni, hyvä. Joo, mulla on tapana tää sentterillä ottaa alkuun vähän muutamia putteja. Vitsi mä säikäni, kun Juri kääntyi tuolla. Mä oon niin yliherkkä tämmöisessä tilanteessa. Paljon niin, mun ei pitänyt selitellä. Mun ei pitänyt, joku halusi videon mun selityksestä. Paljon sä otit? 8 vai? Joo, oota, nyt pitää laskea, koska viimeksi... Tuntui 8. Siis niin tuntukin, 7-8. Kyllä otit 8. Aika kova. Mä otin 5. Sillä varmaan pääsee jatkaa. Tää D-modellässä. Se on tosi ylivakaa. Joo, tää on ylivakaa. Ei varmaan oo sit sulle, mut... Niin, no mä oon heittänyt muutama. Nää on ollut uuten tosi vakaa. Testata. Vähän huono tuuli, kun ei tässä oikein korille pääse täällä tuulella. Korkealle mun. No, ei tonne pitänyt heittää. Se on vähän, no joo. Toi jos sai 2-5 ilman puttia. Se on siellä takana. Okay. Niin se pitää vähän sisempää sitten. Joo, aika paljonkin sisemmällä. Se voisi olla itse. Se on varmaan paljon parempi. Okay. Joo. Pääsee vähän kutittelemaan. Jep. Mä yritän vähän pakottaa tota mun vasuriputtia. Jopa tälläin kameroidenkin edessä. Mä oon tosiaan vaihtanut puolen vuoden sisällä oikeakäntisestä vasuriputtiin, koska se on mulle parempi puoli. Niin. Myöhemmin te kuulette, että miksi. Teaseri jostain
jostain, mitä tehdään off-seasonilla. Mutta pahin on se, että kun mä oon nyt semmoisessa awkward-vaiheessa, että mulla on niinku, mä oon leikannut hiukset kaljuksi ja nyt mulla on hiukset Viivi ja Wagner Viivin tasolla. Se on semmoinen awkward-vaihe, minkä läpi pitää puskea. Niin mä oon ikään kuin henkisesti putissa siinä, että mun oikea käti ja kätinen putti shänkkää, se ei toimi, koska mä en käytä sitä. Ja vasemmassa se on ihan vasta-alkaja, ihan amatööri, ihan semmoinen MA-vitonen, kun mä oon henkisesti muutenkin. Ihan muuten vaan tosta ylhäältä PA-vitosen. Oho, älä nyt ala tollain keulimaan. No, ei tässä nyt puttaa. Täällä voi niinku laittaa sisään. Laita sisään. No en mä laittanut. On se oikeastaan aika alivaka. Niin jo. Mutta aika nätti heitto oli kuitenkin. Tuon varmaan, jos olisi heittänyt sille P-Morelle S, niin se olisi ehkä suoristanut. Mä ajattelin, että toi olisi niinku vakaampi. Heitikö tuosta pikkukävistä vai tuosta ylemmästä? Tuosta ylhäältä. Vitsi joo, ehkä olisi pitänyt kuunnella sun neuvoja ja jättää toi ykkönen pelaamaan. Mulla on vähän sellainen ylimielinen ote siihen. Mä nostan. Nostan. Täällä on kyllä yllättävän vaikea birdie ottaa. Jep. Kun Miron kanssa pelattiin tiistaina, niin meillä oli ekat 7 väylää molemmilla pelkkää paari. Niinku nolla bogi, nolla birdie. Aika helposti voi käydä täällä sillä. Mut eikö se ole hyvä? Ei se huono. Väylä 3, paar 3. Hei, me otettiin molemmat paarit tosta edellisesti. Niin otettiin. Aika kova. En mä tiedä, onko mä tyytyväinen tohon, mutta tässä väylässä myös taisi tykkää ottaa tästä takautta vauhi. Mä en tiedä miksi. Rytmityksen kannalta. Tuossa on vähän tyhmä. Laitan tohon varmaan flättinä kovaa. Ei käännä tarpeeksi. Ei ole niin understable, mitä luulee. Kyllä mä tavallaan ajattelin, että tolleen lentäs, mutta oli vaan vähän huono heitto. On se yrityksen. Ai, okei. Okay. Lipsu taas vaan se. Kikkaa oikein. Kato! Kuin tilauksesta. Joo, joo. Se oli hyvä leija. Tarkoituksen mukainen. Ei nyt valesäkkiä. Valesäkki. Tätä ne aina taputtelee. Mä tiedän, että kun tällä ei taputtelee, niin se tarkoittaa, että jotain hyvää tapahtuu. Sulla puuttuu tämmöiseen kylmään keliin yksi ihan niinku tosi tärkeä työkalu. Hanskat. Kyllä mä yleensä pidän. Pitäis olla hanskat. Sitten ei tarvitse mitään valassäkkiä käy tämmöisellä kelillä. Ei oo huono. Tuli tilauksesta. Se on varmaan ringissä. Oh. Mähän oon täällä. Kyllähän tästä runata nyt pitää. Oi jo. Ei ollut huono. Ei melkein meni housutrikki, mut. Ai meni. Ei nyt ihan mennyt. No niin. Vähän jäi kiinni kyllä. Mun mielestä Väne tai joku laittoi tosta samasta paikasta sisään joku vuosi. Tricks. I has them. Miten mä annan tällaisia vitsi? Mä en tiedä mitä tosta tilanteesta pitäisi tehdä. Oi että. Anna se mulle takaisin, niin mä en tee tollaista kuoleman virhettä. Ja sit äkkiä leikataan pois. Joo. Noniin. Hyvin leikattu. Hei! Joku on kattonut sun ninja-videoita ja nyt on mennyt vähän liian pitkälle. Mä lähden tän nyt ihan driverin DMR-lässällä. Noniin. Mä laitan kovaa tohon flättinä, niin kyllä toi nyt vähän ehkä flippa. Kakkosvälää perusteella. Se ei tiennyt, että se on noin ylivakaa. Ei, kyllä se vähän flippa. Ei se nyt noin ihan alivakaa ole. Miten se saattaa näyttää tuolta? Vähän siistiä. Yes. Mä jouduin Virossa heittää tämmöisessä kulmassa sitä forella. Tota mun pinkkiä ainakin. Aika kova. Ja tulee.
Se oli ihan hyvä. On hyvä. Ihan siirretty, joo. Ei tällä väylällä ole niin paljon väliä, missä on, kunhan se on väylällä. Kunhan se on väylällä, joo. Avauksella. Kuha on väylällä. Jep, ei ole lohi. Ei ole lohe. Lohe. Tämä on kyllä, kun tämä on muutenkin varmaan Suomen ehkä vaikea rata, missä pelataan kisoja. Joo. Nosta! Varmaan tuli footfaultti, mutta kukaan ei onneksi huomannut, paitsi kaikki kameralla. No mä lähden yrittämään tästä jotain eagle-yritystä. Kova. Lähdetkö en mä tiedä, onko tää niinku mahdollinen tällä kiekolla, mutta mä yritän. Tuommoista niinku pientä flippiä ja sisäkurvia. Tuohon niinku, mä pusken tavallaan tuohon oikeita reunaa ja sit yritän vaan mennä niin lähellä, että koivut on lopussa, kun pystyy. Joo. Testataan. No ei se huonoa, mutta ei se nyt ainakaan putilla. On se tommosella... Kyllä mä ainakin puttaisin tosta. Niin. Lähärin. Tästäkin väännöstä aluksi mietittiin pari nelosta. Taas aika raffi. Taas aika raffi kyllä. Ei, mulla kävi just tollain samanlainen siellä. Tässä on kyllä yksi Suomen siisteimmistä greeneistä. Tää on. Visuaalisesti. Tää on tosi kaunis. Ei, miksi sä teit tolleen? On se putin, on se. Aika lailla 30. Jaa. 33 tarkalle ottaen. No nyt mä oon edelleen kympis. Vaikea, myötä tulee vaikea kyllä putta tolleen niin kuin näin pitkältä laskee sen verran. Nyt kun laitat sisään, niin saa strokeja vielä. Onks tää mulla paariputti vai? On. No. Eikö joo? Ei, shankki. Sä teet saman kuin mä. Vitsi minkä näköisesti. Hienon näköistä. Äijä puttaa tässä hienossa maisemassa. Jep. Tällaista sitä saa nähdä vaan omin silmi. Sain birdi. Ja hyvä birdi. Loistava. Nyt niinku oikeesti tuulee vähän. Barely. Mä luulen, että se on sun honorit. Hei, hyvä birdie. Kyllä se vaan osaa pelata vieraillakin kiekoilla. Joo. PA vitosella. No joo. Nyt testataan, kuinka aljukaa tää on. Tässä on paha, jos osuu eka. Sitten mä otan kun seiskan tästä. No. Sieltä. On se kyllä alivakaa. Hei, hetkone. Eikö mä vaan niinku saa noista kiekoista kiinni vai onko se... Voi olla testaappa, testaappa tota mun omaa. Mä haluan nyt nähdä, että onko mä vaan ihan susi. Kyllä mä testaisin tosta. Sieltä. Saatte mennä hyvin. Meni. Kyllä se meni sinne. Nice. Hei, mä haluan testata tätä A-kakosta. Sitten sun jälkeen, kun sä oot testannut, onks näissä. On toi vähän ylivakaampi, mutta sä laitat kyllä enemmän hysseä. Tää oli teknisesti parempi heitto. On siinä niinku, on siinä selvä ero jo. Oho. Ainakin se on vakaa. Joo. Oikein hieno. Ai se oli valesäkki. Fake säkki. Toi meni hienosti. Tää on tämmönen Mario. Se on kyllä ihan turha nyt, kun se on kastunut tolleen. No ei, se saattaa olla jollekin silti semmonen henkinen, tärkeä matkakaveri. Tämmösiäkin väliä voisi olla enemmän. Niin vois. Et sit, jos se epäonnistuu, niin oikeasti niinku... Alkuun tarkkuutta vaativa heitto. Ja kontrolli, et sä et voi vaan roiskasta sitä läpi tonne pitkäksi, vaan sun täytyy saada se tohon avoimelle. Mä oon aika mielenkiintoisessa paikassa. Se on kyllä sun heitto eka. Mä oon tässä vapautushalle. Paljon tästä sai ottaa? Metrin vai? Metri, joo. Mä käytän sen hyödyksi. Kyllä sä heität rysti. Heitänkö? Kova antsaa vaan siihen. Ei se voi tavallaan hirveen huono, okay. Paljon epäonnistua. Kun lipsahti kädestä. Ei se ole huono. Se on ihan peleillä. Joo. En mä vaan saanut pidettyä siitä kiinni oikein. Kato, onhan se siellä. Hei, mä oon ampiaispesässä. Let the record show. Mä voin sanoa, että pro-tippi.
On, et ota sit vapautusalueesta metri. Onko tässä vapautusalue? No keksin noita tikkuja. Meidän pelissä on. Laitan kaikille junnuille tämmösen pelikirjan tähän väylään, mitä voi tehdä. Kun oot tässä. Ei paina täysi. Sä luulet, että mä lähden leijoppaa sinne. Hashtag täysiä, se on aina hyvä. Joo, tohon vois puttaa väylällekin, mut heitetään enemmän kovaa tohon gappiin. Oi, joi! Älkää heittäkö kovaa tohon gappiin. Oi, nytte! Nyt tuli mun tilaisuus. Otit sä muuten se PA5 sieltä? Kyllä tästä vielä pogin tekee. Tekee. Voi tehdä useammankin. Paari. Niin kuin Tapani Aulu sanoo, että otheria tai great grand motheria. Nyt mä teen heitä tämmösen kikan täällä PA5:lla. Ehkä. Hyvä kikka. Aika hyvää paikkaa. Aika paha tää vastuulle, mut lähdetään silti täällä PA5:lla heittää. Heitä vaan tosi kovaa hyssä, niin kyllä se nyt flippaa ainakin. Aivan loistava. Se on varmaan... nyt vähän pelottavasti käänti kameramme. Niin se ehkä vähän kurvas. Mä luulen, että sä jäit sen verran nurtsille, että se otti sen pikkutit. Joo, voi olla. Se on tosi liukas nykyään se korjaalusta tässä. Se on niinku kuin jäällä luistelis. Joo. Siis mulla on ihan parikin tehtävistä. Näin. Sä oot ampiaispesas kanssa. Eikö tää just ei mua kiinnosta ampiaista. Mähän pistän ampiaisiin. Mä oon semmonen tyyppi. Mulla on sama. Joo, ampiaisiin. Mua ei niinku yhtään kiinnosta. Tulkaa vaan. Mä pistän teitä takaisin. Ei ole huono. Ei huono oo, mutta täällä mun putilla... Mä en niinku yhtään haluaisi tätä puttiosuutta tehdä tässä rispissä tällä hetkellä. Ja kyllä mä vaan pääsen. Death putti 8 metristä. Nois! Se on kato paha moka, että sun nimenomaan pitää haluta. Joo. Sun pitää siis nauttia siitä. Mä muistan ton, kun mä joskus nautin putista. Mä muistan sen ajan. Mä upotin kaikki. Mä olin ihan surkea heittäjä on vieläkin, mutta... Se on sun eka. Mulla on siinä lähempänä. Joo. Nyt oli itse varmuutta. Kyllä se vaan. Kannattaa putota oikealla. Vaikka olisi kumma silmäinen. Hei! Kyllä se vaan pokin sieltä pelasti. Pökäle. Ei tunnu ikinä hyvältä, mutta... Mutta hei, tuliko niin, että... Meikäläinen pääsi boksille. Pääskö? Sä taisit ottaa vikalle väälle. Ei, vähän kova. Siis mä olin henkisesti varautunut siihen, että mä en saa sulta boksiin kertaakaan. Ei ole kyllä helppo tähän tämmöiseen tuuleen heittää. Varmaan normisti heittäisi joku suoran midarin vaan. Putterilenteen meneekö tonne asti? Jep. Ai että kun mene pakottaa läpi sieltä. Joo, tulee. On se putilla. Hyvä. Ei se ehkä putilla ole, mutta... Onhan se putilla. Ihan selkeä. On. Ja näin. Mä laitan P-modella S. Mä luotan tähän vakauteen. Laitan pienen antsa. Trustit. Ihana! Se oli ja hyvä, mutta se on matala. Nostaa. Hei, pitäisikö näitä A2 kokeilla nyt tähän? Todellakin. Otetaan mulligaanit. Joo, mulligaanit. Joo. Pakko A2. Tästä tulee ongelmaksi se rystylle, tiedätkö, kun tuossa on toi, nää puuttais oikealla. Joo. Tuolla myöhemmin. Se, että sä saat kierrettyä ne, mutta silti, jep, koska tää tulee takas kumminkin. Niinpä. Pitää heittää aika niinku leveä, mutta aika kova kulma. Katsotaan, jos mä olen tämmösen Penny Locastro. Ei tarpeeksi, kun lipsahti. Eikö, se oli hyvä heitto, vitsi oli siisti. Ai että mä pääsen tuolla. On vakaa. Mä testaan. Mä veikkaan mä... Hei, me tehdään nyt päkin tyhjennys. Heitetään kaikki tonne. Joo, mä heitän tän nyt korille. No niin, heitä sen ensin korille. Joo, totta, sori. No ei, se on ihan hemmetin vakaa. Se on ylivakaa, joo. Mä oon niin nopea äijä, että mä oon katsot tulevaisuudessa jo. Terve tulevaisuus. Koska kyllä mun omakin A2 on vakaa, mutta ei se ihan noin vakaa sentään. Joo. Saanko mä heittää tän sun P-modella S? Heitä vaan. Veikkaan, mä voin heittää tällä aika hyvä. Sä voisit vaikka katsoa kisossakin esimerkiksi heittää sillä. Ja... Eikö sulla omasta päkistä löytyy kuitenkin tommonen? Joo, kyllä mulla P-modella S on omasta päkistä. Mä en tohon holari.
Nyt oli tarpeeksi korkeutta, kyllä. No vähän liian... Ei ookko kuin täydellinen! Se on helppo tommoselle kiekolle heittää. Wow! Aika kova. Anna sun käsi tänne. Onko sulla jotain pitoa tässä? Miten sä saat pidettyä noista kiinni? Sulla on liukkaammat kädet kuin mulla. Eli pitkät mulla kynnet kyllä. Hei, mä kuulin Mirolta tästä. Ai kuulin. Me puhuttiin Miron kanssa tästä kynsihommasta. Mä oon mennyt nyt itse leikannut ne. Niitä ei saa liian pitkät. Mä ymmärrän ton. Näytä kuinka pitkät. No ei nyt oikeastaan. Nyt ei kamera ole. Et oo mikään klasarikitaran soittaja. Haa, se vähän otti. Se osui kyllä. Mä otan yhden harkan vielä, anteeksi. Mä tiedän, että pro-pelaatkin harkkakin, jos sinne puttaa aina kaksi. Ei. Ai sä puttaat vaan kerran. Pikku kurvilla. Kyllä vähän tulla. Oi ja rulli! Mene! Juokse! Jes! Sampsa ei ole ikin kääntynyt noin paljon. Meti semmosen 360. Huomaankin se. Joo, ja mä tiedän. Laitaanko mä ekana? Laita vaan, joo. Mä laitan. Shit, tää on kyllä... Tästä on vielä pidempi kuin äsken. Nyt on... Rolla! Ei rollan. Dang! Mä vähän toivon, että... Mikä putti tää on? Joku par putti? Pari, joo. Jos tää menee, sä oot varmaan 6 päällä. En usko. Mä uskon. Linja oli ihan ok. Älä nyt kato tota Prodigy-tähteä tossa. Are you challenging me? Siitä ohi, niin ollaan samassa paikassa kuin äsken. Oi, älä nyt tommosia ajatuksia laita. Nyt urheiluajatuksille sä näet ton yhden rinkulon, sä osut siihen. Miten voi olla tällainen? No lähtee ihan hirveen syssä muutenkin noin. Mä voin olla tossa välissä. Laita vaan. Aika sama meillä. Joo, tää loppupäivä meneekin tässä. Oi, ja täällä on mun lemppari juttu. Tiilä vielä, tyypit joutuu odottelemaan. Kyllä nyt pistetään amatööri kyllä painekattilaa. And for the double bogey. Oli se taas vähän korkea, mut meni. Joo, meni. Veikkaan, nyt se oli 8 päälle. Kyllä mä pääsinkin siihen 8 päälle. Kyllä se niinku... Tässä oli koko Tampereen kuninkuus aika lailla. Niin. Vaakalaudella. Jep, ja meidän sen menettää, mutta... Sä sait sen nipin napin. Joo. Mitä pelasit jotain? No, ehkä 2 päälle. Okei. Okay. Et ei meillä ollut kuin 6 strokkia eroa. Et silloin olisi Heinolassa päässyt rahoille. Joo, ois. Kuudestaan. Pelattiin kyllä 6 väylääkin. Mutta... Jep. No, kyllä me totta päästiin aika lailla kaikkiin heittämään. Ihmiset näki, miten niiden kuuluisi lentää ja sitten näki... Miten niitä ei kuulu heittää, sitten ei heittää, lentää niin. Meikäläisen toimista, mutta millaisia ajatuksia nämä kiekot herättää? No kyllä nämä kaikki on mulle silleen tuttuja moldeja entuudesta, että kaikkiin mä oon heittänyt ja nämä oli aika niinku aika sitä, mitä mä oletin kaikki, että siinä nyt videolla näkee totta kai, miten ne lentää ja mun mielestä aika hyvin lensi kaikki niistä, että ei ollut mitään semmosia, että oho. Mutta oma lemppari noista oli P-model S on hyvä, sitä mä heitän itse paljon. FX3 oli kans aika hyvä. Joo, FX3 oli munkin suosikki. Ja kyllä tätä täytyisi heittää niin tätä PA5. Mitä sä oot mieltä näistä meidän graphic designeista? Meillä on kahdenlaisia. Meillä on tämmönen metsä DGF ja sitten tämmösiä tervekori tässä. Teemu tai Benjami tai Väinö. Niin onks nää... Onko nämä freshejä? Kyllä mä tykkään. Kyllähän tämmöistä heittäisi tämmöisellä stämpillä. Niin, joten se tarkoittaa sitä, jos te ette nyt ymmärtänyt, että tulkaa ostamaan meiltä täältä Tampereelta. Me ollaan just nyt meidän teltan alla. Tää on tässä ykkösväylän lähettyvillä. Täältä löytyy hyvän hintaisina kiekot. Ehkä myöhemmin löytyy myös jostain netistä. Siitä lisätietoa myöhemmin. Kiitos älyttömästi äijälle. Ja tsemppiä kisoihin. No niin, toivottavasti voita sielläkin. Toivottavasti voitat sielläkin. Voittoputki jatkuu. Tämä oli nyt toinen voitto. Jep. Siellä ei kyllä välttämättä ole ihan yhtä kovaa vastusta. Että...
Niin, kyllä mä pistin sut kärsimään. Aika hieno heitä. Meni päivälle bagiin. Okei, lopetetaan tähän.